No niin, mortaas kaikille. Se olisi taas jälleen kerran Merikotka täällä. Ja nyt tehdään sitä pienen tietoisia, että mä oon tehnyt nyt uuden kanavan, johon alkaa tulemaan kaikenlaista tällaista Minecraft, Skywars ja PvPtä ehkä rupeaa tulemaan ja Portal 2 gameplaysia. Ja niin, niitä sitten rupeaa tulemaan. Ja mä tein äsken oman intron. Meni 5 minuuttia tehty muulle, mä uppasin sen jo. Mutta on nyt pieni tiedotusvideo ja se intro on ihan tällainen aloitusvideo. Me tehdään se Kotkankaan vielä vähän parempi itse kahdestaan, mutta siinä on tällainen pieni aloitusintro. Elikkä alkaa tulla multia ja joskus yksin, että joskus tulee ilman ääniä, joskus ei. Ja mä en sit aina välttämättä laita mun introa siihen videoon, mutta heti kuva, niin, koska ei jotkut muutkaan heti laita sitä introa videon aina, mutta yritän aina laittaa intron videon, mutta ei siinä muuta. Kaikenlaista sitten rupeaa tulemaan. Yritän tehdä joka toinen päivä videon, mutta seuraavan videon pariin se olisi moi moi moi!